Ihan pieni demonstraatio, mä viitoin. Viitoin tässä, että mä olen Aini. Kempimäki on sulla Uuro tytär. Täällä ei tulkkinen eikä ole viittoinen. Ja tää on ihan Liisan ikioma puheenvuoro, joka tässä on ollut tekemään. Hei, olen Liisa Syväsalmi, syntymästä asti Uuro. Olen ollut sikäli onnekas, että minulla on vanhemmat, jotka eivät nähneet Uurouttani vammana, vaan lahjana, joka rikastuttaa elämää. Siitä on ollut se pieni haittapuoli, että sitten kun aikuistuin ja muutin omilleni, tajusin, että yhteiskunta pitää minua vammaisena. Se tuli suurena järkytyksenä, sillä olin aina kuvitellut, että voin tehdä mitä haluan. Minä olin potentiaalisen työnantajan mielestä turvallisuusriski, sillä en olisi kuullut palohälytettä. Sanoin, että minulla on toki silmät ja aina voi keksiä järjestelyä, joilla tämän olisi voinut ratkaista. Mutta työnantaja iski silti luurin korvaan. Kirjaimellisesti puhelu katkesi, kun kirjoitin tekstipuhelun hallintaan. Nuoreen aikuiseen tämä sattui kovasti, sillä olen nyt lahjakas ja älykäs. Silti kuulon puutteen takia en kelvannut. Tuolloin en tajunnut, että olisin voinut vedota syrjintään ja tehdä asioille jotain. Nyt tiedän, mutta moni kuuro ei vielä tiedä oikeuksiaan tai ei jaksa taistella niiden puolesta. Sillä monet ovat väsyneitä jouduttuaan taistelemaan tuulimyllyltä vastaan vuosikymmeniä. Joskus lentokoneessa päädyin istumaan hätäuloskäynnin viereen. Silloin minut käskitään istumaan muualle, sillä olen taaskin turvallisuusriski. Finnair on äskettäin muuttanut näitä säännöksiä ja istuin viime toukokuussa ensimmäistä kertaa hätäuloskäynnin vieressä. Olin onnesta sanaton. He olivat vihdoin ymmärtäneet, että saan oven avattua ihan samalla tavalla kuin esimerkiksi englantia taitamaton kiinalainen matkustaja. Minulla olisi paljon annettavaa, mutta en pääse näyttämään taitojani, ellen taistele oikeuksien puolesta. Ja se suoraan sanoin on joskus perin uuvuttavaa. Minä en näe itseäni vammaisena. Yhteiskunta tekee minusta vammaisen. Uskon kuitenkin parempaa huomiseen ja jatkan taistelemista sen puolesta. Kiitos.